No moikka taas, ja nyt tämmönen, tää ei oo kummallinen homma, mutta tässä on umpi akseli, mitä mä katkasen. Ja sitten toi, mun on kierroksia 320 hiljaa nestettä, laitan käsin tälle, niin ei tarvi ruuttaa niin paljon sitä. Niin jos haluatte säästää teriä, ettei ruksahtele niin paljon rikkiä, pysyy suurin piirtein ehjänä, niin älkää yrittäkö edes vetää poikki sitä kappaletta. Ja tämänkin pystyy sorvaamaan vielä tämän kappaleen, ja se homma, mitä mä nyt sitten teen tämän jälkeen, niin on tämmönen. Mä otan terän pois edestä, ja mä otan rautasaha. Ja mä yleensä monesti, jos on tarkka, niin ei muuta kuin rautasahalla vaan siitä nylkyttää sen poikki, ja selen sinne, se on kopassa, katsotaan kappaletta. Ja kappaleeseen jää tommonen nasta. Sitten heittää sorviin sen nastan ja, tai tän ja vetää sen nastan pois tai rättilaikalta tai jollain sivaltaa se, jos se on niin tarkka pinta tarvi olla, niin että se on vaan tasainen. Ja mullakin oli tämmönen osa, minkä joudun tekemään, niin siellä on pieni tommonen kartio tuolla ja tappi tossa, että ei kummonen, mutta tällä mä säästän sen, että mä rikon terää, että ei tule turhan kalliiksi toi leikkiminen. Mutta se on kaikille taas, jos siitä joku nyt jonkun idean saa tai iloa, niin säästää ainakin yhden teräpalan. Se on moi.